lähtökohta jääkiekkoliigan kolmanteen loppuotteluun. Helsingin Jokerit, Helsingin IFK on se, että jos Jokerit tänään voittaa, niin Jokerit on silloin myöskin tämän vuoden Suomen mestari. Ensimmäisessä ottelussahan ratkaisu tuli vasta kolmannen jatkoajan alussa. Ja silloin Jokerit pystyi tekemään voittomaalin. Maalit tuossa kamppailussa oli joukkueen hyväksi 4-3. Toinen ottelu olikin sitten jo selvempi Jokereiden hyväksi. Se päättyi maalein 7-4. Ja siinä näkymä Jokerijoukkueen pelaaja-aitiosta ja tässä siis lähtöasetelma. 5 vuoteen ei runkosarjan ykkönen ole kruunautunut Suomen mestariksi, mutta nyt Jokereilla on siihen täysi mahdollisuus jo tässä ottelussa. Ja joukkueiden aloituskokoonpanot. Helsingin IFK samanaikaisesti, kun te saatte siinä Jokereiden pelaajiston. Haagman ja 2-1 hyökkäys IFK:lla. Siellä on Melametsä mukana, Haagman, mutta hyvin Soulman katkaisee tuon syötön. Siinä oli IFK:lla mainio mahdollisuus mennä 1-0 johtoon. He pääsivät 2-1 hyökkäykseen, mutta Rauli Soulman, joka nämä kaksi edellistä loppuottelua on pelannut erinomaisesti, pakotti Haagmanin, joka siinä juuri siirtyy pelaaja-aitioon, pieneen kulmaan ja katkaisi sitten tuon syötön. Järvelä. Järvelä edelleen. Lehtonen. Ja nyt on paikka Järvelällä. Ja näin Jokerit johtaa 1-0. Siinä Pertti Lehtonen teki pahan virheen omassa päädyssään. Pekka Järvelä oli aivan yksin tuossa maalin edustalla Stig Wetzelin edessä. Ja hän ei erehtynyt. Ja näin Jokerin joukkue johtaa 1-0. Kun ensimmäistä erää oli pelattu 1.36. Siellä Lehtonen lähtee tuomaan kiekkoa ylös, mutta hän ei pysty syötöllään ohittamaan Jokeripelaajaa. Ja näin Järvelä vetää tuosta suoran vedon. 1.36, Jokerit johtaa 1-0. Ja nyt on jäällä sitten tuo Jokereiden yllätysveto, jota Reino Ruotsalainen pukuhuoneessa ennen ottelun alkua hiukan enteili. Nikolai Makarov pelaa tänään kahdessa kentällisessä, ja tässä kentällisessä hän pelaa nyt hyökkäysketjussa. Jarmo Koskinen. Koskinen antaa hyvin Juha-Pekka Hienoselle. Hienonen siirtää Saarenojalle. Saarenoja pienessä kulmassa yrittää siinä vielä syöttää. Siinä oli Strander pahasti pidettynä, mutta hän pääsi kuitenkin tavoittelemaan maalia tuossa. Stig Wetzel torjuu. Vielä runsaan minuutin kumpikin joukkue joutuu pelaamaan 4:llä. Ja nyt on paikka Forssilla. Forssi laukaisee pienestä kulmasta. Lehtonen. Ja Lehtoselta hyvä ovela siirto. Ja siinä oli lähellä maalia. Siitä se sitten tuleekin. Kahdesti pääsee Matti Fors yrittämään. Toisella kerralla kiekko menee sinne Suulmannin selän taakse. Näin Helsingin IFK on tasoittanut 1-1. Ja tässä näemme tuon tilanteen. Matti Fors unohdetaan sinne maalin edustalle aivan yksin. Ja hän saa hyvän syötön ja pääsee kerran yrittämään. Ja sieltä Sulmannin jalkojen välistä kiekko menee perille. Hyvin pyörii nyt IFK on pakkopeli. Ja määrätietoisesti laukovat nyt sekä Rautakallio että Lehtonen tuolta siniviivalta. Siinä pyritään sitten viimeistään sellaiseen hässäkkään tuohon maalin edustalle. Ja sieltä tulee nyt johtomaali. Suulman pääsi tuossa katkaisemaan, mutta Haagman oli siinä hänen vierellään ja saa kiekon. Ja näin samanaikaisesti, kun Jokerijoukkuekin tuli täysilukuiseksi, Haagman tekee Helsingin IFK:lle 2-1 johdon. Harri Tuohimaa. Arto Sirviö vastaa Risto Fors. Immonen. Tällä kertaa pelaa tarkemmin ja pitää kiekon ja nyt siinä on hyvä tilanne. Fors, Suulman uusi nosto ja sinne menee. Helsingin IFK johtaa
ottelua 3-1. Rautakalliolta hyvä katko ja hyvä syöttö Hagmanille. Ja IFK johtaa 4-1. Rautakallio antoi mainion avauksen Matti Hagmanille. Ja tämä kokenut peluri tekee näissä loppuotteluissa neljännen henkilökohtaisen maalinsa. Ja näin pääsee katkoon Matti Hagman. Hagman menettää. Tuossa pahasti menettää. Ja sitten sieltä tulee Petäjä Aho. Ja hyvä syöttö maalin edustalle Jari Lindgrenille. Ja tämä pääsee työntämään kiekon tyhjään maaliin. Näin ero on kaventunut 2 maaliksi. Jokerit pystyi hyödyntämään tuon ylivoimatilanteensa. Tässä tuo mahtavan mainio syöttö esiin syöksyvälle Jari Lindgrenille. Jari Lindgrenin kavennus toisessa erässä jäi erän viimeiseksi maaliksi. Ja näin IFK:n 2 maalin johtoasemasta lähdetään 3. erään. Ja palasi Jokereihin 79-80 kaudelle. Suomen mestaruuksia ei tuolla 34-vuotiaalla kokeneella puolustajalla vielä ole. Ja siinä saa sitten onnekkaasti Toni Arima mahdollisuutensa ja käyttää sen hyväkseen. Tuo saattoi olla jo ottelun ratkaisu. IFK siirtyi 5-2 johtoon, kun jokeripuolustajilla kävi paha hassi ja väärinkäsitys tuossa oman maalinsa edustalla. Arima oli siinä valppaasti paikalla ja näin 21-vuotias nykyään Helsingin IFK:ta edustava pelaaja teki joukkueelleen sen 5. maalin. Ja tässä näette, miten tuo tilanne syntyy. Siellä jokeripuolustus hukkaa kiekon, se tulee tuohon oman maalin edustalle ja siinä ei sitten enää Jarmo Koskinenkaan ennättänyt leikkiin mukaan, vaan Toni Arima työntää kiekon Rauli Suhlmannin selän taakse aivan tuosta tolpan vierestä. Hökbakka, siihen pääsee kuitenkin Järvelä väliin ja hyvä pystysyöttö Kermiselle ja Kerminen kaventaa. Mainio avaus Järvelältä Kermiselle, joka sai tuossa keskialueella kiekon ja pystyy sitten jallittamaan vielä Stig Wetzelinkin. Näin numerot 5-3 Helsingin IFK:lle. 26-vuotias Kerminen, joka aloitti Jokereissa jo 74, pelasi aina kaudelle 77-78 Jokereissa, sitten muutti Ruotsiin, palasi jälleen 81 takaisin, jallittaa siinä Wetzelin. Ja näin jokeritoiveet jälleen hiukan valoisammat. Ja Lepistö katkaisi. Ja nyt joutuu sitten vuorostaan jokerijoukkue tuikkaamaan kiekon tuonne päätyyn. Pitkää siitä ei kuitenkaan tule. Lepistö pääsee katkoon. Syöttää maalin eteen ja siinä oli jälleen kavennus lähellä. Ja sieltä se sitten loppujen lopuksi tuleekin. Ulos ponnahtaneen kiekon saa Arto Sirviö. Ja näin kun 3. erää on jäljellä 9.36. IFK johtaa enää maalilla. Siinä avautui ensin Kermiselle paikka. Hän laukaisi nopeasti. Wetzel kuitenkin torjui tuon laukauksen. Ja ulos ponnahtaneen kiekon saa Sirviö. Tässä te näette tuon tilanteen Kermiseltä. Hyvä jatkolaukaus siinä. Ja Sirviö nostaa sitten Wetzelin yli kiekon maalin perukoille ajassa 50-24. Ja maalin tekijäksi merkitään Petäjä Aho. Näin IFK:lla enää 1 maalin johto. Ja niin kuin muistamme jo tuosta ensimmäisestä loppuottelusta, niin nämä kamppailut pelataan
voittoon asti niin, että jos Jokerit tässä pääsee vielä tasoittamaan, siinä tuo tasoitus roikkuu nyt ilmassa ja sinne kiekko menee maaliin. Näin kun peliaikaa jäljellä 9.08, Jari Lindgren esittää siellä soolotanssinsa. Numerot ovat 5-5. Dramaattinen kolmas erä. Koko Jokerijoukkue nyt tuolla jäällä luonnollisesti. Ja tuo kyltti pitää tällä hetkellä paikkansa. Tässä näemme tuon tilanteen uudelleen. Siellä syntyy aikamoinen mylläkkä Vetselin maalilla. Hän on itse siellä jäässä. Siinä pääsi jo Arto Jokinen ilmasta kerran mailallaan tuon laukauksen peittämään. Mutta loppujen lopuksi Jari Lindgren tekee osuman. Ja näin numerot 5-5. 50-51 oli pelattu, kun tuo tasoitus syntyi. Maalille Haakman edelleen. Haakman antaa hyvin Immoselle. Immosen laukaus. Se kilpistyy sinne puolustajamuuriin. Ja sitten tulee Jokerit 3-2 vastaan. Kermisellä kiekko. Nyt eivät kuitenkaan ajatukset pelaneet siinä Haakmanilta. Erinomainen syöttö Arimalle. Ja Arima tekee vuoren varmasti. 6-5 maalin siinä. Jokerijoukkueen hyvä hyökkäys, joka päättyi tuollaiseen ajatuskatkoon. Ja kiekon sai Haakman, joka välittömästi näki keskialueella keskiympyrän tuntumassa olleen Ariman. Antoi hänelle loistavan vapauttavan syötön. Tässä tuo tilanne syntyy. Siinä Rautakallio pystyi tuohon pelikatkoon, syötön katkoon. Ja Haakman antoi syötön Arimalle, joka sitten harhauttaa Rauli Suulmannin ajassa 53.09 ja IFK johtaa 6-5. Ja IFK on nyt sitten henki päällä. Arto Jokinen, ja nyt siellä on syntymässä jo toinen maali, mutta eipäs tullut. Suulman sai aivan siitä maalitolpan vierestä pelastettua. Horssilta hyvä katko. Makarov, ja Makarovilta lipsahdus. Jokinen laukoo, ja sieltä ai ai ai. Siinä Suulman tuli hyvin peittää vastaan. Hänestä kiekko ponnahti kentälle, ja Fors oli sen saada. Ei kuitenkaan saanut, ja niin on vuoro yrittää Jokereilla. Ja. Yleisö elää nyt ottelussa voimakkaasti mukana. Arima. Rautakallio rauhallisesti pelaa nyt, mutta siinä Rautakalliolta jälleen tuollainen huono syöttö. Vetseliltä kuitenkin nopea reagointi. Hän tuli sieltä vastaan suurista suojuksistaan huolimatta vikkelästi kuin kärppä. Aikaa jäljellä 1.12. Ja joko nyt on se hetki, jolloin Suulman otetaan tuolta. Ilkka Hoviseppä kuuluu erotuomareidemme taitoluistelijoihin, näin voidaan sanoa. Hän on ketterä linjamies luistimillaan. Suulman ei kuitenkaan ainakaan vielä lähde tuolta maaliltaan pois. Nyt tulee 2, 4, 5 kenttäpelaajaa ja tällä hetkellä luistelee Jari Lindroos sitten kuudenneksi. Näin Rauli Suulman, 24-vuotias maalivahti Tampereella. Jääkiekko alkeensa oppinut kaveri luisteli vaihtoaitioon ja Jokereilla nyt 6 kenttäpelaajaa. Jari Lindroos vastassaan aloituksessa Haakman, ja tuo on tärkeä aloitus. Haakman on useimmat aloituksistaan tässä pelissä voittanut, mutta ei voita tällä kertaa. Kiekko saadaan kuitenkin, eipä saadakaan, se pysyy siellä IFK-päädyssä. Ja nyt syntyy tilanne, mutta sen torjuu Vetsel. Sitten Melametsä, saako keskialueelle? Saa. Makarov. Nyt ei ole varaa Jokereilla hukkasyöttöön, sillä jos IFK saa kiekon, niin vastapäädyssä on tyhjä Jokerimaali. 40 sekuntia runsaat peliaikaa jäljellä. Kiekko Jokeri päätyy, mutta sen saa sieltä. Hannu Oksanen antaa
Markus Lehdolle. Sitten Oksanen. Oksanen edelleen vie yli. Oksanen laukoo pienestä kulmasta. Metsel peitti hyvin tulemalla vastaan. Kiekko kuitenkin jokereilla. Peliaikaa 25 sekuntia. Kiekko jokereilla. Ja siellä yritetään kavennusta. Metsel kuitenkin tarkkana. Arima vyöryttää. Ja mukana on myöskin Haagman. Ja Haagman saa kiekon, mutta ehtiikö vetää sen maaliin? Nyt on hyvä ai, lipsahtaa. 10 sekuntia jokereiden viimeinen hyökkäys. Heillä on mahdollisuutensa. Hyvä katko kuitenkin sieltä. Ja näin IFK tulee voittamaan tämän ottelun. Se voittaa sen maalein 6-5. Näin taistelu jääkiekkoilun Suomen mestaruudesta siirtyy. Jokerit johtaa kamppailua edelleen otteluvoitoin 2-1, mutta kolmas voitto tarvitaan. Ja seuraavan kerran sitä on mahdollisuus yrittää ensi sunnuntaina täällä Helsingin jäähallissa.